Hei taas lapsukaiset! Silloin kun mä viimeksi tein semmosen videon, missä mä soittelin random ihmisille Discordissa, niin siihen tuli 60 000 näyttökertaa. Joten nyt me tehdään jatko-osa, joka saa 9000 näyttökertaa. Meillä olisi täällä Olavi myös. Olavi ei halua näkyä kameralla. Mulla on täällä tämmösiä äärimmäisen hyviä kysymyksiä. Mennään kysyyn niitä ihmisiltä. Me voitaisiin eka mennä tänne meidän Discord-serveriin Vammanen leveli 4, jossa puhuu A, Papusetä ja Sad sulle. Hei pojat. Hei. Mo. MP, että mä varastin Olavi. Ihan p***ä MP. Jos alienit pakottais teitä, niin kummassa te söisitte? Mäkkärissä vai Burger Kingissä? Burger Kingissä. Mäkkäri. Ite kyllä salee menisin Burger Kingiin. Aha, joo. Mitä mieltä olette siitä, että Sanna Marin valittiin tämän vuoden Big Black Cookin 100 innoittavin ja vaikuttavin naiset listalle? Kringe. Nakkikeitto vai jauhelihakeitto? Jauhelihakeitto. Nakkikeitto. Bemari vai Mersu? Mersu. Mitä mieltä te olette siitä, että maailman korkein silta täyttää tänään 16 vuotta? Mikä silta? Mä en muista sen nimeä. Ei fresku, liian nuori. Jos suojaikäroja voisi olla mikä tahansa ikä, niin mikä se olisi? 4, Jaskan sanon. 10. Miksi Nesteillä ei myyä leipää? Niillä ei ole varaa. Ne keskittää kaikin budjettiin harpaan bensaan. Ok, sitä oli nämä henkilöt mieltä. En mä tiedä, mä soitan Imalle. Moro. Voiko sä vastata mulle pariin kysymykseen? No antaa palaa. Mitä mieltä sä oot siitä, että mä varastin Olavin itelleni? 5/5. Jos alienit pakottais sut, niin kummassa söisit, Mäkkäri vai BK? Se olen Mäkkäri. Mitä mieltä sä oot siitä, että Sanna Marin valittiin tämän vuoden Big Black Cookin 100 innoittavan ja vaikuttavan naisen listalle? No ei kai siinä. Nakkikeitto vai jauhelihakeitto? Jauheliha. Miksi? En mä tiedä, se on vaan parempi. Bemari vai Mersu? Bemari. MP, että maailman korkein silta täyttää tänään 16 vuotta, eli sä voit laillisesti panna sitä. Ihan vittu jees. Jos sua ei ikäraja voisi olla mikä tahansa, niin mikä se olisi? Ei keskustella siitä. Miksi Nesteillä ei myyä leipää? Mä en osaa sanoa. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Se oli aika nopea, se oli hyvä haastattelu, Imalla oli hyvät vastaukset. Kelle me soitamme seuraavaksi? Vastaisiko Jantteri meille? Jantteri ei vastannut meille. Hyvin surullista. Ei vastaa Jarkko. Hyvää päivää, Jaska. Moi. Voitko sä vastata mulle pariin kysymykseen? Ok. MP, että mä varastin Olavi. 4/5. Jos alienit pakottais, niin kummassa sä söisit? Mäkkäri vai BK? Nyt on paha. On kyllä kyllästynyt ja Mäkkäri, niin varmaan BK. Mitä mieltä sä oot siitä, että Sanna Marin valittiin tämän vuoden Big Black Cookin 100 innoittavan ja vaikuttavan naisen listalle? 2/5. Nakkikeitto vai jauhelihakeitto? Nakki. Bemari vai Mersu? Volvo. MP, että maailman korkein silta täyttää tänään 16 vuotta, eli sä voit panna sitä laillisesti. Aika nice. Jos suojaikäraja voisi olla mikä tahansa, niin mikä se olisi? 10. Ei, liian korkea. 5. Miksi Nesteillä ei myyä leipää? Neste on perseestä. Siinä oli Jaskan mielipiteet. Oletteko samaa mieltä Jaskan kanssa näistä asioista? Vastaiskohan Salsi? Moi. Hei. Ootko sä työpaikan vessassa? Mä oon läppärillä. Mikä homma? Saan mä kysyä sulta pari kysymystä. Kysy pois. MP, että mä varastin Olavi. Virpille iskee varmaan aikamoiset psykoosit. Jos alienit pakottais, niin kummassa sä söisit? Mäkkäri vai BK? BK. Nakkikeitto vai jauhelihakeitto? Nakkikeitto. Bemari vai Mersu? Bemari. Kaikki muut on vastannut tohon Mersu. Ihan kaikki. No ihan perseestä. Jep. No on Mersu ok, mutta se on vähän vanhemmille, tiedätkö? Niin, mitä mieltä saat siitä, että maailman korkein silta täyttää tänään 16 vuotta? Jaa, se. Niin. Olen iloinen sen sillan puolesta. Jos suojaikäraja voisi olla mikä tahansa, niin mikä se olisi? 100. Miksi Nesteillä ei myyä leipää? Saatanan normot. Neste ei ole kauppa. Neste, siis mikään ei ole yhtä suuri skämmi kuin semmonen Neste K-market. Jep, se on ihan paska. Mä yritin siis hakea ruisleipää Nesteeltä, eikä siellä myyty ruisleipää. Mentiinkö me joskus Neste K-markettiin TS, mutta siellä ei ollut? Joo, sitä ei usein oo. Mitäs räjäyttää se K-merkki siitä, helvetti? Helvetti, mitä skämmeret? No niinku nigerialaisia internetissä ne Neste K-marketit. Pitää pistää boikottiin Neste K-marketit. Jep. Juutalaisten salajuon. Älkää käykö Neste K-marketeissa. Kiitos tästä haastattelusta. Ole hyvä. Mä kysyn sulta pari kysymystä. Anna tulla. MP, että mä varastin Olavi. 6.
Jos alienit pakottais, niin kummas söisit, mäkkäri vai BK? BK. MP, että Sanna Marin valittiin tämän vuoden Big Black Kokin 100 innoittavan ja vaikuttavan naisen listalle. Joo. Nakkikeitto vai jauhelihakeitto? Kalakeitto. Bemari vai Mersu? Toyota. Mitä mieltä saat siitä, että maailman korkein silta täyttää tänään 16V, eli sä voit panna sitä? Pogchamp. Jos sua ikäraja voisi olla mikä tahansa, niin mikä se olisi? 13. Miksi Nesteellä ei myyä leipää? Koska sen nimi on Neste. Kiitos haastattelusta. Soitetaan Tikstuulle. Moi Tikstuu. Moi. Mitä mieltä saat siitä, että mä varastin Olavi? Herttinen. Jos alienit pakottais, niin kummassa sä söisit? Mäkkärissä vai Burger Kingissä? Tällä hetkellä kyllä tekee enemmän mieli Burger Kingiä. Että. Nakkikeitto vai kalakeitto? Nakkikeitto. Bemari vai Mersu? Mersu. Miksi kaikki on mersumiehiä? Mitä vittua? Mitä mieltä saat siitä, että maailman korkein silta täyttää tänään 16 vuotta? Tun siisti. Miksi Nesteellä ei myyä leipää? Köyhät ihmiset ei käy Nesteellä. Kiitos haastattelusta. Pitäisikö kysyä täällä servulla, että haluuks joku tulla haastatteluun? Ei. Kiisu. Näin sanoo meidän botit. Vois kysyä Anttu botiltkin noiko. Tuu Natgorit. Natgorit chat. Uutista. Miksi tänne ei tullut kukaan muu? En mä tiedä. Pääsenks mä YouTube-videolle? En mä tiedä. Moi äiti. Haista. Ei toinen Natgori. Voi vittu, täällä on paljon natgoreita. Ei saatana. Vittu natgori, vittu uus homot. Teillä ei oo ees ränkkii vielä. Jos alienit pakottais, niin kummassa te söisitte, Mäkki vai BK? Toinen. En ota poliittista kantaa. Minun mielestä Burger King on aivan ok. Kumpi on parempaa, nakkikeitto vai jauhelihakeitto? Jauhelihakeitto. Jauhelihakeitto. Bemari vai Mersu? Mersu. Ei millään ole väliä, kunhan se ei ole ihan väri. Mitä mieltä te olette siitä, että maailman korkein silta täyttää tänään 16 vuotta? Tuohan se on aika siistiä. Jos suojaikäraja voisi olla mikä vaan, niin mikä se olisi? 5. 3. En ota kantaa. Miksi Nesteellä ei myyä leipää? Neste on homoja. Neste on paska. Niinpä. Vittu toi oli paha. Siinä vaan ilmestyi natgoreita. Kattokaa, meitsi on level 89 mun servulla. Ette pysty toho. Niin. Tuttaako? Häh? Varmasti moni haluu nähdä, niin tässä tää Olavi nytten on. Olavi on hyvä poika. Olavi, haluatko herkku? Olavi, istu. Istu. Se oli kyllä aika p***a istuminen.